Mitä sä odotit? No, varmaan mielenkiintoista keskustelua aiheesta. Oli niin mielenkiintoinen aihe, että sen takia oikeastaan tuli. Koska tuo lapsen luovuus on semmoinen, että pitää vaalia. Oletko enemmän Himin vai Himasen kannattaja? No varmaan sekä että en oo kummankaan mikään erityinen fani, mutta mielenkiinnolla kyllä kuuntelen kumpiakin sitten tästä aiheesta. Erittäin kiinnostuneena, hyvinkin kiinnostuneena. Olen kuullut niin paljon kehuttavan ja lukenutkin hänen ajatuksiansa, mutta todella kiinnostaa. Onko tämä luovuus, mitäs ajatuksia se herättää teissä? No, olen itse taideaineiden edustaja, niin olen tämmöinen luovuuden käsite on hyvinkin tuttu ja pidän hyvin tärkeänä sitä, että sitä heräteltäisiin eikä tapettaisi. Esimerkiksi koulussa. Filosofian ryhmiä 4-, 8- ja 12-vuotiaille lapsille. Kerran yksi näistä lapsista, 4-vuotias, kysyi minulta tällaisen kysymyksen tässä ryhmässä, kun että olemmeko me suoraan lähetystä vai tulemmeko videolta? Joka on mielestäni parempi kysymys, kun olen pitkän aikaa kuullut yliopiston seminaareissa. Kysymys, jonka kysyi yksi 8-vuotias poika. Kysymys oli selvästi vaivannut häntä jo pitkän aikaa, ja sitten hän kysyi äidiltään tällaisen kysymyksen, että mitä sitten pitää tehdä, jos tulevaisuudessa kohtaa elämänsä naisen kävelemässä kadulla? Että pitääkö silloin huutaa seis? Tätä uutta vuotta ja kautta elämäsi kestävää hyvää jatkoa, Jori Henrik von Wright. Ja nämä oli mulle merkitykselliset sanat, ja ne oli esimerkki rikastavan vuorovaikutuksen voimasta, että jos rinnalla on henkilöitä, jotka tukee menemään siinä jutussa eteenpäin, antaa sille arvoa, että miten isoja juttuja siitä voi lähteä liikkeelle. Täysin objektiivisesti arvioiden mitään valtavan suuria syitä innostukseen ei ole olemassa. Niin mä astuin sinne huoneeseen sisään, niin Esan ensimmäiset sanat on siis Pohjois-Haaga, tää on innostavaa. Ja päälle räjähdysvoimaa. Ja vaikka se oli aika absurdia, niin avautuu niin jatkon kannalta erilainen vuorovaikutuksen avaruus, kuin jos olisi ollut lähtökohtaisesti epäinnostunut. Itsensä monitorointi on luovuuden yksi isoimpia vastavoimia. Siis liiallinen itsetietoisuus. Siis hän on niin kuin vanki, joka on tehnyt ympäristöstään itselleen vankilan, jossa hän koko aika niin kuin käyttää energiansa epäonnistumisten minimoimiseen, onnistumisten maksimoimiseen sijaan. Mutta ei voi onnistua millään merkittävällä tavalla, jos ei myös hyväksy sitä, että välillä epäonnistuu niin oikein kunnolla. Tämä johdattaa meidän keskustelun taustaan. Ei. Se on ihmeellistä kuulee, että jotkut tietyt ihmiset, no vaikka mä oon kirjoittanut hirveän jotenkin surullisissa tunnelmissa jonkun kappaleen, ja sitten jotkut on mennyt vaikka naimisiin ja ne on käyttänyt sitä niin kuin, ei nyt ehkä hän valssina, mutta hän jonain slovarinaa. Ne on hirveän onnellisesti naimisissa ja kokee sen niin eri tavalla. Ja se on niin hivenen outoa ajoittaa, mutta se ei siltikään vie muut pois sitä, että miten hauska se ei mikään tunne on. Koska se tappaa sen analyyttisen aivon siellä niinku musiikin juustotiskillä. Se oli niin kauniisti kukaan ei ole koskaan sanonut mulle mitään näin kauniisti. Voi mennä kansainvälisesti ja vallottaa maailmaa. Siis se, että ei mitään rajoja ole, ihan sama kuin sulla. Että sä nyt varmaan miettinyt, että minäpä teen tämän sen takia, että voi olla hirveän nopea. Mä teen tämän niin 2 vuodesta professorishow. Sä teet sen takia, että sä olit niin inessä siinä.
intohimo vei sut mukana ja se on semmoinen niin whirlwind, missä pyörit ja sitten se yhtäkkiä löysit itseäsi niin vaikka tästä. Tulee yllättäviä assosiaatioita. Mun mielestä assosiaatiovapaus on niin kaiken taiteen ajaa. Miksi sä pitää kaikki auki? Kaksi juttu mokavasti millä tavalla. Se, että jos pelkäät itse, että sä et kykene tuottamaan sitä sanotaan emotiota, joka sun on niin hirveän tärkeä, sä et pysty tuottamaan sitä säveleen, niin silloin sen on parempi antaa odottaa se juttu. Silloin sä mokaat niin itse, sä et pysty itse niin täyttää niitä odotuksia, mitä itselle on laittanut. Mutta sitten jos nyt kelaat, että mokaa jossain tuo niin kuin jossain Hesarilla, niin eihän siitä ole mitään. Paraski sanoi mulle, että löytyy kaikkien samankuuloisia. Mulla on hiottu sitä formaattia. Koko ajan katson sellaista, että oletko teillä lapsia perheessä, että laittakaa törmäkiin 8 viikoksi. Katsokaa, miten se vaikuttaa keskittymiskykyyn ja miten se vaikuttaa yleensä hereillä olemiseen. Sitten sinällään ei mitään merkitystä, mutta kaikki tuo ADHD-osasto, niin informaatioturvan määrä on niin valtava, että kukaan ei pysty keskittyä yhtään mihinkään. Se liittyy myös tuon taiteen tekemiseen. Kiitoksia paljon kaikille ja kiitos Ville.